Sitten mennään tekniikan puolelle ja tähän me jäätiin sitten viimeksi tähän transistoriin. Ja transistori on oikeastaan sellainen komponentti, mitä on joka paikassa, mitä vaan teknisiä laitteita on ja hyvin monipuolinen laite. Ja tässä on oikeastaan ne kaksi perustyyppiä, niitä on paljon muitakin, mutta ne on ne, mitkä oikeastaan pitää osata. Ja RPN-transistori ja sitten PNP-transistori. Ja bipolaaritransistoreista puhutaan. Ja hyvä muistisääntö on RPN ja PNP:n erottamisesta. Tuolla on tämmöinen pikkuinen nuoli, mikä kuvaa sitä transistorin suuntaa, että mihinkä suuntaan se virta siellä kulkee. Tai se positiivisuus ja negatiivisuus, niin navasta poispäin, kun on se nuoli, niin se on NPN. Eli navasta pois. Niin silloin te muistatte. Ja sitten se PNP on toisinpäin. Se on hyvä sinne muistisääntö. Transistorissahan on sitten noita elektroonia 3 kappaletta, eli johtimia, niin kuin näkyy tässä kuvassa, 13 piuhaa. Ja kollektori on sitten yksi niistä, ja sinne yleensä sitten tulee se, mitä sieltä johdetaan läpi, ja sitten on emitteri sen alapuolella. Kanta on sitten sellainen asia, millä sitten säädellään sen transistorin vahvistusta tai päällä olemista, eli kanta on oikeastaan se ohjaintyyppi, sitä kutsutaan englanniksi myöskin nimellä base. Emitteri ja se on kollektor C:llä. Siitä nuo nimitykset tulee. Ja tuossahan se kerrotaankin, että nämä transistorit on kuvattu tässä, että ovat virranvahvistajia, eli pieni virranmuutos kannalla saa aikaan suuremman virranmuutoksen kollektorin ja emitterin välillä. Eli sillä me säädellään sitten, kuinka paljon sitä virtaa kulkee siitä läpi. Ja ihan vastaavalla tavalla se voi toimia kytkimellä sitten tämmöinen transistori. Me vaan määritellään sitten, kuinka paljon sitä virtaa menee sitten vastuksilla. Tällainen perusasia näistä transistoreista on hyvä tietää. Sitä kysellään useasti näitä, että minkä tyyppinen on tämä ja poispäin. Taas vähän pitemmälle. Sitten täällä on tämmöiset kuin loogiset piirit. Nämä on oikeastaan sellaisia transistoreilla tehtyjä kytkimiä. Ja nämä on yleensä rakennettu sisään joihinkin mikropiireihin, eikä niissä on useita näitä tämmöisiä piirejä. Mutta teidän ei oikeastaan muuta tarvitse tietää kuin tämmöinen AND eli ja-piiri. Tarkoittaa sitä, että sisäänmenossa A ja sisäänmenossa B pitää olla ykköstila, eli jotakin, jotta saadaan tuota ulostulosta, eli kuusta jotakin pihalle. Tuossa puhutaan virrasta. Ja sitten toisenlainen piiri myöskin, mikä on tuossa seuraavana. Eli OR-piiri, no sehän on aika sitten selvä asia, että jommassa kummassa kun on ykkönen, niin silloin tulee ulos se ulostulo sieltä. Eli A tai B pitää olla tosi, tai siellä pitää olla joku jänne. Nämä on peruspiirit. Sitten on olemassa vielä loogisista piireistä tosi paljon erilaisia sovellutuksia, mutta nämä on peruspiiriä. Sitten semmoisia virityksiä. Mutta nämä oikeastaan on ne, mitä teidän pitää tietää. Andy oli se, missä molemmat on ykkösiä ja oorissa on jompikumpi. Se riittää muistaa tuosta. Sitten oikeastaan päästään itse asiaan, eli
sitä taajuutta ja aallonpituutta ruvetaan sitten miettimään ja puhutaan radioaalloista, mutta oikeastihan ne on sähkömagneettista säteilyä. Ihan kuten valo, röntgenaallot tai gammasäteilyt. Elikkä radioaallot sijoittuu sille omalle paikalleen sitten siinä spektrillä. Ja tässä sähkömagneettisessa säteilyssä, niin kuin sanakin sanoo, niin siellä on sähkökenttä ja sitten on magneettikenttä. Ja ne on 90 asteen vaiheessa tai oikeastaan kohti suorassa toisiaan vasten, eli tämmöinen yhteistyö. Tuossa on piirretty aika hyvä kuva, eli sähkökenttä on toi pystyssä oleva ja sitten vaakatasossa ikään kuin oleva niin on sitten se magneettikenttä. Eli niiden yhdistelmä. Sähkömagneettista säteilyä. Ja sähkömagneettisen säteilyn nopeus on 300 000 kilometriä sekunnissa, silloin kun se liikkuu tuolla tyhjiössä eli avaruudessa. Sitten kun on jotain vähän väliainetta, niin silloin se on pikkusen hitaampi. Käytännössä puhutaan aina tuosta 300 000 kilometristä sekunnissa. Taajuus on sitten se, mikä kertoo sitten, että kuinka paljon sitten värähdellään se sähkömagneettinen säteily. Sen yksikkö on hertsi, eli HZ. Tämähän on se meidän juttu, millä me puhutaan sitten näistä taajuuksista. Ja yksi hertsihän on tosi pieni, eli se on yksi värähdys sekunnissa, on yksi hertsi, eli yksi per sekunti. No, radioamatööritaajuudet on paljon suurempia, että yleisimmin puhutaan megahertseistä, eli miljoona värähdystä sekunnissa. Et suuri osa meidän taajuuksista on sellaisia, millä puhutaan megahertsin lyhenteitä. Sitten on se aallonpituus. Ja aallonpituushan tarkoittaa yhden värähdyksen eli aallonpituutta metreinä. Ja tämä aallonpituus on semmoinen asia, että sitä kannattaa sitten treenailla ja laskeskella ja painaa se mieleensä. Sitten kun näitä kysytään usein ja sitten jos antenneita rakennellaan, niin opitte siinä vaiheessa sitten mitottelemaan niitä antenneita oikealla tavalla. Tuossa näkyy sitten tuo yksi aallonpituus tuossa vasemmassa reunassa, eli siniaalto lähtee ensin ylöspäin, sitten se tulee alaspäin tuohon tuon tumman viivan kohdalle, käy tuolla alapuolella, tulee takaisin samaan pisteeseen, mistä se alkoi. Tuo on se yksi aallonpituus, eli positiivinen ja negatiivinen puoli käydään. Eli silloin on yksi aallonpituus. Puoliaalto on sitten vaan tuo puolikas. Ja mitä suurempi taajuus on, niin sen pienempi on se aallonpituus. Eli tuossa kuvassa on yritetty sitä selventää, että aallonpituus pienenee, kun taajuus kasvaa. Ja sitten on ne laskukaava taas, mikä kannattaa painaa mieleen. Eli 300 jaettuna taajuus megahertseinä saadaan aallonpituus metreinä. Tämä on semmoinen, mikä oli ihan perusjuttu silloin, kun ruvetaan miettimään, että millä taajuudella sitä oikeasti ollaan. No, tuossa on esimerkki laskuna laskettu 103,3 megahertsiä. Sitä vastaava aallonpituus on 300 jaettuna 103,3 megahertsiä ja saadaan tulokseksi 2,9 metriä. Nyt kannattaa laskeskella sitten näitä amatöörien yleisesti käyttäviä taajuusalueita, että aina katsoa, että mikä se on se aallonpituus, niin huomaatte, että täällä pyöristetään aina noita
aallonpituuksia, että puhutaan aina lähimmästä kymmenestä tai lähimmästä metristä sitten siitä. Ei niin hirveän tarkasti sitten sitä aallonpituutta kerrota. Tuleeko tuossa nyt vastaan, että kun niitä antenneita viritetään, niin niitä pitää virittää tuon kaavun mukaan? Joo, jos sä rupeat laskemaan esimerkiksi jotain dipoliantennia, me käsitellään niitä vielä, niin tuo aallonpituus on aina se perusasia. Eli me saadaan se koko aallonpituus. Yleensä antennit on sitten joko puolen aallon mittaisia tai jopa neljännesaallon mittaisia. Tuosta me lähdetään sitten menee alaspäin, eli jaetaan vaan kahdella tuo koko aalto, niin me saadaan se puoli aallon. Ja yleinen kutsuntatyyli on esimerkiksi 145 MHz aluetta kutsutaan 2 metrin alueeksi, koska aallon pituus on lähellä sitä 2 metriä. Mennään 2 metrille tai murkittiin 2 metrille. Se tarkoittaa 145 MHz. 28 MHz on noin 10 metriä, eli puhutaan 10 metrin alueesta. 14 MHz on noin 20 metriä aluetta. Toi on aina, melkein aina napsahtaa joku tämmöinen laske aallonpituus tai puolen aallon, paljonko on puoli aaltoa tästä, niin se on ihan selvää pelkkää matematiikkaa. Aika helppo laskeskin. Sitten mennään vähän tänne tekniikan puolelle sitten toisella tavalla, eli ruvetaan laittaa sitä informaatiota sitten mukaan siihen signaaliin. Ja modulointihan on sitä, että joku informaatio jollakin moduloidaan sitä taajuutta, jotta saadaan se sitten välitettyä paikasta A paikkaan B. Tässä puhutaan sitten AM-modulaatiosta, eli amplitudimodulaatio. Jos haluat rakentaa 3,5 MHz taajuudella toimivan lähettimen, niin tarvitset sellaisen värähtelijän, joka tuottaa taajuuden, joka on 3,5 MHz, eli kantoaalto. Sitten siihen kantoaaltoon pitää liittää informaatiota. Tätä kutsutaan kantoaallon moduloinniksi. Eli se kantoaalto on semmoinen signaali, mikä vaan nököttää. On oikeastaan se vinkuna siinä 3,5 MHz kohdalla. Sitten kun me laitetaan ja moduloidaan sitä puheella, liitetään se siihen, niin sitten me saadaan se värähtelemään se amplituudi sen puheen tahdissa. Ja silloin me moduloidaan siihen mukaan se puheinformaatio. Tässä on sitten otettu mukaan tämä sähkötyskin, eli sähkötys on oikeastaan sen kantoaallon katkomista. Eli jos meillä on se 3,5 MHz kantoaalto, niin me vaan laitetaan sitä päälle ja pois. Sen mukaisesti minkälaisia merkkejä me halutaan sitten sähkötellä. Ja siihen käytetään sitten sähkötysavainta tai sitten näppäimistöä, joka sitten muodostelee tavalla tai toisella sitten samanlaiset merkit sitten katkomaan sitä kantoaaltoa. Kaikenlaisia sähkötystapoja käytetään kyllä. Sitten tässä puhutaan tästä puheen liittämistä. Mä äsken puhuin jo sitä amplitudimodulaatiosta ja tuossa te näette sitten, että siellä on mukana sitten se puheinformaatio. Ei ole enää tasasta kantoaaltoa, vaan se vaihtelee sen puheen tahdissa se. Amplitudimodulaatio on vielä sellainen, että siinä on mukana se kantoaalto siinä sen informaation keskellä ja molemmilla puolilla on sitten kaksi sivunauhaa, jossa tulee se sama informaatio. AM oikeastaan on sellaista, että sitä käytetään äärimmäisen harvoin, että tämmöiset harrastelijat käyttää pelkkää AM.
tosi vähän. Onko sä kuullut tähän aikaan? Jotain sota-aikojen puheenradioja taisi olla joku aika sitten jossain muutamia. Kaksi kertaa vuodessa. Niin. Kesäkuussa ja joulukuussa. Mutta taas sitten nämä radioamatööritaajuuksien vieressä olevat pitkä aalto yleisradion lähetteet. Nehän on ollut perinteisesti AM. Se on joo, perinteisesti ja varmaan pysyvätkin siellä AM:llä sitten. Mutta se amplituri liikkuu sen informaation tahdista, se on se oikeastaan asia. Tärkeä asia. Sitten on toisenlainen modulointitapa, eli FM eli taajuusmodulaatio, frequency modulation, englanniksi sieltä se lyhennekin tulee. Ja se perustuu taas siihen, että sitä kantoaallon taajuutta aletaan vaihdella hieman puheen tahdissa. Eli taajuudella moduloidaan sitten, se puhe moduloi sen taajuuden. Taajuus muuttuu. Kantoaalto ei muutu, se signaalin kantoaalto pysyy täysin samana, mutta siellä sisällä se taajuus muuttuu ja se on siellä piilossa se moduloitu puheinformaatio. Eli nimihän sen sanoo taajuusmodulaatio, frequency modulation. Eli taajuutta muutetaan siinä. Mutta se ei sillä tavalla liiku hirveästi se signaali, vaan se liikkuu sen informaation sisällä, sen puheen tahdissa. Okei, sitten mennään pikkusen kehittyneempään tapaan, mitä radioamatöörit käyttää paljon. Eli SSB tarkoittaa single sideband. Ja tässä puhutaan sitten ensin, miten musiikkia, jos halutaan kuunnella, niin mikä se ymmärrettävyys pitää olla musiikissa. 20 kHz saakka voi joutua nostamaan, että saadaan ne kaikki hienot ja korkeatkin äänet kuuluviin. Ja se kaista pitää olla aika suuri sitten, mitä kuunnellaan. Puheen ymmärrettävyyteen riittää, kun kuulet siitä 3 kHz alueen. Niin silloin sitä puheesta saa selvää ja siinä on vielä jonkinnäköinen persoonallisuuskin mukaan. Ja tuossa puhutaan sitten, että puhetaajuus leviää AM-modulaatiossa lähetystaidon ympärille. Eli jos puhut 3600 kHz taajuudella, niin puheesi leviää 6 kHz leveyttä. Eli tuossa näkyy nyt se AM-modulaatio. Kantoaalto piikki tuolla keskellä. Ja sitten siinä on 2 sivunauhaa, eli ihan identtistä. Yläpuolella on tuo oikeanpuolimainen upper sideband. Ja alapuolella on sitten lower sideband. Eli 2 identtistä sivunauhaa. Ja tämä on nyt sitten se juttu, mitä ne käyttää, ne pitkäaaltoasemat, eli tuossa on ihan puhdas AM-lähetin. Ja taajuudeltaan ylempi on sitten se upper sideband ja alempi on lower sideband. Nyt siis katsotaan sitä asiaa taajuudeltaan. Taajuudeltaan katsotaan nimenomaan. Voiko se vastaanottaja sitten niin kuin valita, että kumpaa se kuuntelee? Joo, riippuu siitä, minkälainen sitten sulla on se vastaanottaja. Jos sulla on semmoinen vastaanottaja, mikä vastaanottaa sitä AM:ää, niin silloin sä pystyt kuuntelemaan noita molempia, se tekee niin kuin kombinaatio siinä. Onko siinä? Katoppas sitä rikiä siinä, missä se 99 pauhaa. Vas vähän, onko siinä AM:ää? On tässä. Pasäätä. SSP tai AM-ilmaisilla. Sitä saa mitä sillä on. Puhutaan akuankasta. Puhutaan akuankka.
tulee paljon muutakin tavaraa mukaan. Niin. Kun mä levensin sen kaistan taannalla kuuntelua, niin tulee hirveän paljon muutakin tavaraa. Mä kavennan sen kuuntelemaan vaan sitä toista sivun alueella. Mutta eikö se lähetin kumminkin lähettää noin molemmat? Ei lähetä. SSP:llä ei lähetetä kuin nompaa kumpaa. Jompaa ja kumpaa. Mikä ennen kaikkea ei lähetetä kantoalto ollenkaan, jätetä se lähettämättä. Tiedän se vasta vastaanottimessa, keinotekoisesti. Eli SSP:llä katoaa tästä informaatiosta, niin esimerkiksi nämä hävitetään. Niin, mutta jos olet käden pois, niin sitten se on niin kuin se AM-lähetä. Nyt on AM. Joo. Sitä, mitä noin pitkäauto on saanut lähettää tuota Kiinasta ja muuta. Siellä, ja Venäjälläkin on paljon tuossa. Okay. Amatööri poistaa epäolennaisen, eli kantoaallon ja toisen sivun. Ja mitä me saavutetaan sillä? Niin, me saavutetaan sillä se, että me saadaan siihen se kaikki teho, mitä me halutaan pistää sitten siihen signaaliin. Me pistetään se vaan tuohon toiseen sivunaan. Me saadaan kustannustehokkaampi sitä lähetteestä. Me saadaan lähetteitä puolta enempi sinne, että joo, mahtumaan, koska ne ei häiritse toisen, ja toinen sivunauha puuttuu. Joo. Eli toihan on 6 kHz leveydellä nyt toi signaali, mikä on se AM-signaali. Sitten kun me pudotetaan sitä puolet pois, eli noin 3 kHz, me pystytään laittamaan asemia paljon lähemmäksi toisiin. Sitten se kantoaalto on välttämättömyys, että se olisi ymmärrettävä, mutta kun se voidaan myöskin tehdä tuota vastaanottopäässä. Sen ei tarvitse mennä koko ilmatietä. Joo, ei tarvitse. Mä nyt ihan vielä uskon, mutta kai se näin on. On se. Nämä on uskon asioita. Kyllä se näin vaan on. Kyllä. Yksi on tietysti, jos haluaa ja pääsee katsomaan joskus tämmöistä spektrianalysaattoria, millä pystyy näkemään tämmöiset lähetteet ihan oikeasti, minkälaisia ne on. Siinä sen pystyy näkemään sitten, kun katselee tämmöisiä yleisradioasemia, niin nyt näkyy se kantoaalto ja molemmat sivuilla on. Sitten radioamatöörilähettiin se näkee, se näkyy vaan se toinen sivuilla. Tässä puhutaankin sitten sitä AM-haitasta. Eli se on turhan leveä ja sitten se varsinainen tehokkuus leviää liian isolle alueelle, eli ei saada niin sanottua kustannustehokasta signaalia. Koska sama informaatio saadaan sitten lähetettyä tuolla toisella sivunauholla, eli vaimennetaan kantoaalto ja toinen sivunauho pois. Eli puhutaan silloin SSP-lähetteestä, eli single side. Ja 3,5 MHz ja 7 MHz amatöörialueella käytetään alempaa sivunauhaa, eli LSB-lähetettä. Ja siitä ylöspäin sitten käytetään USB-lähetettä. Eli 14 MHz on ensimmäinen, missä on USB, koska 10 MHz ei saa käyttää puhelinta. Se on pelkästään sähkötys ja sitten nämä digimodet ja muut vastaan. Siihen ei enää tänä päivänä ole mitään teknistä syytä, miksi näin on, vaan vanhat perinteet. Ja alle 10 megalla LSP tai yli 10 megalla USB. Kaikki radiot osaa tehdä sekä LSP että USB. Se on sellainen sopimusasia. Jotkut kyllä käyttää joskus USB, ei se ole kyllä kielletty. Mutta periaatteessa näin tehdään, eli on sovittu, että tällä tavalla se tapahtuu. Meneekö siinä sitten niinku puheen korkeat ja matalat äänet sekaisin jotenkin? Ei, se on ihan samanlainen informaatio. Sä vaan käännät sen toiselle puolelle sitä kantoaaltoa. Mutta jos sä vastaatat väärällä, niin silloin se on ikään kuin käännettynä. Silloin se on puheen spektri. Niin. Joo. Se menee ristiin. Kyllä. Sä kuulet, että joku siellä puhuu, mutta sä et saa sitä selvää. Aivan. Se on niin kuin peilikuva se homma siinä. Okei. Oskilaattori. No niin, mehän puhuttiin jo siitä kantoaalosta, eli me tarvitaan kantoaalon tekemiseen
värähtelijä, eli oskillaattori, joka värähtelee halutulla taajuudella. Kide on oikeastaan se, semmoinen komponentti, mikä värähtelee sille taajuudella, kun siihen kytketään jännite, eli siinä tapahtuu piezosähköinen ilmiö. Ja näitä kiteitä käytetään ihan joka puolella elektroniikassa sen perustaajuuden luomiseksi, ja sitten sitä muokataan sitten siitä eteenpäin sitten monellakin tavalla. Oskillaattori, joka värähtelee, voidaan myös valmistaa tuollaisen kela- ja kondensaattorin yhdistelmällä. Eli tuossa näkyy nyt rinnakkaispiiri, missä on kela- ja kondensaattorin rinnan. Ja se saadaan sitten tietyllä jännitteellä, se rupeaa värähtelemään. Ja tuolla kondensaattorilla pystytään sitten säätämään sitä taajuutta. Kideähän on sellainen taas, joka on tehty semmoisesta aineesta, semmoista harmaata vuorikristallia, vai mitä se taitaa olla tämä kiteen materiaali, niin se värähtelee tietyllä taidolla. Sen säätäminen on erittäin hankala. Sitä pystytään jollakin tavalla tekemään hiomalla ja muuta vastaavaa, mutta käytännössä niitä ei säädellä. Joskus muinoin 70-luvulla oli semmoisia säädettäviä kiteille, joita mekaanisesti säädettiin. Mullakin oli semmoinen, kun joskus Workin kidepakko aikana sähkötysyhteeksi, mä pystyin säätämään sitä mekaanista. Se pikkusen puristettiin, se oli tosi hieno kierre. Kiten taidetta pikkasen pystyy muokkaamaan ulkoisella komponentilla, mutta se on hyvin pieni määrä, mitä, joo, mitä se siirtyy. Okei, sitten se puhutaan tuommoista kuin Q-arvo. Eli häviöistä ja värähtelypiirin hyvyys ilmoitetaan sitten Q-kertoimena. Ja tämä kide on semmoinen, missä tapahtuu erittäin vähän häviöitä, eli se on hyvä värähtelijänä ja pysyy vakiona. Ja varsinkin jos sen lämpötila vielä huolehditaan, että se ei muutu, niin sen taajuus on tosi tarkka silloin. Ja joskus tuolla tenteessä saattaa tulla semmoinen kysymys eteen, että minkä Q-arvo on korkea, niin sehän on tuo kide, jos siinä on jotain muitakin juttuja. Ja yleensä tämmöisten asioiden, esimerkiksi kela- ja kondensaattoripiirien Q-arvoa, sitä hyvyysarvoa voidaan parantaa, jos käytetään hopeoitua kelaa ja ilmaeristeistä kondensaattoria. No, sitten puhutaan vastaanottimen värähtelypiirin Q-arvo on korkea. Eli siis jos se on korkea, niin vastaanottimen valintatarkkuus, eli selektiivisyys on hyvä. Ja lähekkäin olevat radioosumat voidaan erottaa toisistaan. No, tämä on vähän semmoinen, että siihen vaikuttaa moni muukin asia tähän selektiivisyyteen. Q-arvo on kumminkin semmoinen, että silloin saadaan mahdollisimman tarkka se taajuus ja siitä tulee. Ja valintatarkkuus on silloin hyvä. Sitten on tämmöinen ihan kaikista perustavaa laatua oleva vastaanotin, eli kaikkein yksinkertaisin on suora vastaanotin, eli tässä tapauksessa meillä näkyy tuossa vasemmassa laidassa antenni. On piirretty semmoinen kuvaton tekstin alle ja sitten on suurtaajuuspuoli, eli on semmoinen värähtelypiiri tai valintapiiri. Eli vastaanotetaan tietyllä taajuudella olevia signaaleita. Ja nyt tässä tapauksessa toi oskillaattori rupeaa värähtelemään silloin tietyllä taajuudella ja sitten me ilmaistaan siinä mukana oleva informaatio tuolla diodilla. Sitten siellä on pieni suodatuskondensaattori perässä ja sitten vaan kuulokkeet perään. Tämä on oikeastaan tämmöisen ihan peruslaitteen eli kidekoneesta puhuttu joskus kauan sitten, että tämä on aivan sellainen perushomma. Mm.
tässä on, kidekoneesta puhutaan, niin on syytä muistaa, että nyt ei puhuta siitä kvartsikiteestä, vaan nyt kiteellä tarkoitetaan tuota ilmaisen kidettä. Joo. Se on sitä, kun se ennen vanhaa oli kide, ennen kuin oli puolijohteita. Kaksi asiaa tulee näin, ettei niitä sekoita toisissa. Eli se kvartsikide on tuossa niinku, diodin paikalla. Ei ole. Se oli erilainen. Se oli ihan eri niin virityspiiri tavallaan tätä resonanssipiiri. Samoja nimityksiä on. Eli suora vastaanotin on tosi yksinkertainen ja ihan herkkäkin, mutta se valintatarkkuus on sitten tosi heikko, eli sieltä saattaa tulla parikin asemaa sitten kerralla. Siinä on se ongelmallisuus. Eli tuommoinen virityspiiri, mikä tuossa antennin jälkeen on, niin sen laajuus on siinä se ongelma. Mutta tämä on oikeastaan semmoinen ihan kaikista yksinkertaisin periaate. Eli me siepataan se radiotaajuuden sähkömagneettinen säteilyllä antennilla. Ja sitten saadaan se värähtely tapahtumaan tuossa värähtelypiirissä ja ilmastaa se ja sitten laitetaan kuulokkeita ja kuullaan se voimakkaan asema sitten. Näillä yleensä kuunneltiin näitä voimakkaita yleisradioasemia kidekoneita. Pitkä aaltoasemia. Pitkä aalto. Nykyään se olisi mahdoton käyttää. Ihan pitkä. Ei pitkäaaltoasemia, ei selektiivisyyttä. Ja puuroa täynnä kaikki. Joo. Sähkömagneettinen säteilyn määrä nykyään, se on niin ihan tolkuton. Puhumattakaan, kun mennään digimoodiin. Joo. Eli sitä tavaraa on niin paljon, eli kun se puuttuu se selektiivisyys, se olisi ihan puuroa, mitä tuollainen kuuntelisi. Tai ei vaan ole. Ja se, jos tämä kaikki sähkömagneettinen häiriö, mitä loisteputket ja sähköverkko ja talonverkot ja muut tekee niin kuin kaikki mahdolliset ilmastoinnit ja kaikki ilmastaisi. Joo, se olisi tosi hurjaa värinää kyllä. No, sittenhän ruvettiin keksimään sitten vähän parempia vastaanottimia ja mikä se sen parempi sitten on kuin supervastaanottimia. Radioamatöörit kehittivät aikojen alussa tämmöisen systeemin. Ja kaikki nykyvastaanottimet ovat sitten tämän tapaisia. No ensin meillä on antenni tuolla vasemmalla puolella. Ja sillä me siepataan sitten siihen suurtaajuusosaan. Semmoisella virityspiirillä jälleen kerran otetaan sieltä se signaali. Ja sitten ruvetaan vahvistamaan sitä. Me vahvistetaan sitä sen jälkeen, kun me ollaan otettu se haluttu taajuus sisään. Sen jälkeen meillä tulee semmoinen laatikko, mikä on sekoittaja. Syötetään sinne ja sitten tuossa näkyy alapuolella sitten sekoittajan alapuolella oskilaattori. Eli siinä tehdään taas toisenlainen taajuus. Ja se eroaa aika huomattavastikin usein tuosta varsinaista suurtaajuusta vahvistimesta tulevasta taajuudesta. Ja sekoitetaan ne kaksi taajuutta toisiinsa. Eli tuolta oskilaattorista tuleva taajuus ja suurtaajuusvahvistimesta tuleva taajuus sekoitetaan tuossa sekoittajassa, kun nimikin sanoo. Sitten näistä syntyy molempien taajuuksien summa ja erotus. Eli kun ne kaksi taajuutta kohtaa, niin siinä tulee summa ja erotus. Ja yleensä se summataajuus poistetaan sitten tuonne oikealle päin, kun mennään suorattimeen. Eli me otetaan sitten vaan se toinen taajuus eteenpäin. Ja sitä kutsutaan välitaajuudeksi. Ja välitaajuus on yleensä paljon matalampi kuin tuo suurtaajuus. Eli sitä on helpompi käsitellä. Mitä matalammalle me mennään taajuuksissa, niin se helpompi meidän on teknillisesti rakentaa edullisempia käsittelypiirejä sitten sille taajuudelle. Meillä on siellä se välitaajuus ja sitten me vahvistetaan sitä. Ja sitten sen jälkeen se välitaajuus sitten
syötetään eteenpäin ilmastaan ja sen jälkeen on sitten vahvistin siellä. Ja saadaan sitten se kuultava äänitaajuus sieltä ulos. Tuolla näkyy tuo volume-potikka, eli se on radiossa sitten se tämä potikka, millä me sitä audiotaajuutta sitten säädetään. Se oskilaattorin taajuutta säädetään sitten tällä VFO-nupilla. Ihan niin kuin tuossa on se asema-apu, eli sitä taajuutta me säädetään. Tämä on yleensä ihan sellainen perustavaa laatua oleva juttu. Nykyradioissa saattaa olla useampia tuollaisia sekoituksia, eli sekoitetaan ylöspäin ja alaspäin useampia sekoitusasteita, mutta periaate on ihan sama kaikissa. Mitäs sillä saavutetaan, että sekoitetaan useampaa kertaa? Sillä saadaan se, että saadaan sellaisia hankalia juttuja, kuin peilitaajuus, niin saadaan niin kauas, että ne ei häiritse sitten sitä varsinaista informaatioa. Mitä peilitaajuuskäsite on se toinen sekoitustulos. Joo. Vaikka kuinka yritetään saada se pois sieltä, sitten on tosi vaikea päästä eroon siinä alkuvaiheessa. Niin sen takia me tehdään niitä useampia sekoituksia, että päästään eroon. Okei, tämä on sitten esimerkki. Esimerkki tehty tuossa ja me halutaan kuunnella tuommoista 1500-460 kHz olevaa AM-asemaa ja me käännetään oskilaattorin taajuus, eli tää on se oskilaattorin 1500-010 kHz tai 15000-010 kHz ja sitten siellä syntyy molempien taajuuksien summa ja erotus. Ne on tuohon allekkain laitettu. Eli summahan on 30470 kHz ja erotus on 450 kHz. No, tästä me sitten leikataan se korkeampi taajuus pois, suoratetaan se pois sieltä, jolloin jäljelle jää 450 kHz välitaajuus. No, supervastaanottimen ongelmana on just ne peilitaajuudet, mistä just puhuttiin, eli pyritään pääsemään eroon sitä peilitaajuudesta. Eli sitten jos puhutaan, että kuvitellaan, että myös taajuudella 14560 kHz on voimakas radioasema, niin silloin sekoittajassa syntyvät taajuudet, eli se voimakas asema tulee läpi, niin meille tulee silloin summatuloksena 29570 kHz. Ja sitten tulee, kun vähennetään, niin 450 kHz. Eli silloin myöskin toi 14560 kHz kohdalla oleva asema kuuluu myös sitä vastaanottimesta. Tässä on se ongelma. Ja miksi puhutaan peilitaidosta käyttäytyy, kuin sitä katsoisi peilistä? Eli kun virittää ylöspäin, niin se tavallaan taajuus laskee siinä peilitaidossa. Ja näiden peilitaajuuksien poistamiseksi on tehty kaksois- ja kolmoissupereita, joissa nimensä mukaisesti on 2 tai 3 välitaajuutta. Näillä pyritään siihen, että se menisi niin kauas, se peilitaajuus, että ei ole mahdollista, että se tulisi sitten enää häiritsemään sitä meidän lopullista kuuntelua. Mä en muista, onko kysymyksiä, tämmöisiä, tämän tapaisia peilitaajuuskysymyksiä. Ei taida T1:ssä, ei ole. Nyt ollaan varmaan vähän T2. Nyt ollaan vähän T2 puolella. Joo. Se on kuin veteen piirretty viiva, se niiden raja kyllä. Joo. Mutta siellä voidaan kysyä muistaakseni tätä, että mitä hyötyä saavutetaan kolmoissuperista esimerkiksi yksoissuperia. En nyt ole ihan varma. Mä muistan, että löytäneet.
Okei, no sitten. Joo. Mutta tuon idea on justiin se, että sekoitetaan mahdollisimman monta kertaa ja tehdään se matemaattisesti sillä tavalla, että tuo peilitaus menisi niin kauas, jos sieltä tulee joku semmoinen voimakas asema, että ei saada vahingossa sitä napattua sinne, sinne meidän häiritsemästä meidän tykästä. Eli kaksois- ja kolmoissupereita, niin niillä me päästään eroon. Useampia sekoituksia sitten. No sitten ruvetaan lähettämään. Sähkötys on se yksinkertaisin lähetyslaji, että katkotaan sitä kantoaaltoa. Ei tarvitse moduloida mitään. Eli informaatio tehdään pelkästään sitä kantoaaltoa katkomaan. Ja kaikista yksinkertaisin lähetin me saadaan, jos meillä on kide, joka värähtelee jollakin taajuudella, ja vahvistetaan sitä värähtelevää kidettä pääteasteella ja sitten syötetään se suurtaajuutusan kautta antenniin, niin me saadaan tämmöinen yksinkertaisin mahdollinen yhdellä taajuudella toimiva lähetin. Eli kide ja pääteaste ja antenni. No sitten kun mennään vähän monimutkaisempaan, niin me lisätään tuohon kertoja. Eli kerrotaan kiteen taajuutta kaksinkertaiseksi, kolminkertaiseksi, jotta päästään lähettämään korkeammallakin taajuudella. Tämä on hyvin yleinen joskus kauan sitten oli periaatteena tämmöinen kide lähetin. Eli perustaajuus, sitten vaan kerrotaan sitä ylöspäin. Esimerkiksi 7 MHz, niin seuraava olisi 14 MHz, sitten olisi 21 MHz. Päästäisiin niille taajuisille työskentelyyn. Ja kantoaallon katkomista. No sitten päästään tuohon SSP-lähettimeen. Ja SSP:stä lähettimestä usein voidaan kysyä, että onko SSP-lähettimessä balanssimodulaattori. Tämmöisiä kysymyksiä on silloin tällöin löytynyt, ainakin muistan sellaisen. Tähän on heti sitten huomattavasti monimutkaisempi, koska meidän pitää saada se puheinformaatio mukaan sinne lähettimeen. Eli meillä on tuolla vasemmalla se kideoskilaattori, missä me tehdään se perustaajuus. Sitten me tarvitaan siihen taajuuteen mukaan sitten se informaatio, eli mikrofonista sitten tuupataan mikrofonivahvistimen kautta se meidän oma puhe sitten semmoisena sähköisenä signaalina sitten tuollaisen kuin balanssimodulaattori. Ja se modulaattori vaimentaa sitten kantoaallon, mutta siinä jää jäljelle ne molemmat sivukaista. Eli meillä on se LSP ja USB silloin siellä mukana. Mutta kantoaalto otettiin pois. Sitten tulee suodin, niin se on justiin se, millä me valkataan sitten kumpaan me lähetetään. Eli leikataan se toinen sivunauha pois. Ja sen jälkeen se sekoittajassa sitten muodostetaan lopullinen lähetystaajuus. Eli meillä on se oskilaattori siellä ja sekoitetaan se siihen informaatioon, joka tulee sen suotimen jälkeen. Ja sitten laitetaan sinne pääteasteelle, vahvistetaan sitä useammankin kerran riippuen lähettimestä ja sitten syötetään se sovituspiirin jälkeen sitten antenne. Siellähän näkyy vinkkinä se, muista kaaviosta balanssoitu modulaattori. Miksi tuo jälkimmäinen sekoitus ei sitten tee kantoaaltoa? Me ollaan poistettu se sieltä. Se on sitten peruslähettiöstä on kantoaalto pois ja sitten tuolla suodattimella otetaan se toinen sivukaistakin pois, niin siinä on ainoastaan se hyödyllinen sivukaista jäljellä. Ja jos siihen sekoitetaan oskilaattorilla
niin se sekoitetaan lähetettä, jossa ei ole kantoaaltoa, niin myöskään sekoitustuloksessa ei ole kantoaaltoa. Vaikka toi oskillaattori edustaa kantoaaltoa. Niin, niistä mä ajattelin, kun se on kuitenkin jonkinlainen. Joo. Mutta sekoitustuloksessa sitä kantoaaltoa ei ole, koska se on vain tuolla oskillaattorin täydellä se kantoaalto. Mutta mistä tähän tullaan, tästä tullaan siihen, että tuota, jokaisesta vastaanottimessakin on sisällä siis pieni lähetin. Kyllä. Jokainen vastaanotin vuotaa sieltä niitä sekoitustuloksia ulos sieltä myös sieltä määrään suuntaan, eli antennin suuntaan. Joo, kyllä. Tähän perustuu esimerkiksi tutkan paljastin, meidän paljastin. Joo. Eli jos autossa on tutkan paljastin niminen vastaanotin, niin poliisilla voi olla tutkan paljastimen paljastin, mikä etsii niitä välitaajuuksia, joita on siellä kyseisessä paljastimessa. Paljastimen paljastin pitäisi olla, siinä pitäisi olla varmaan aika herkkä antenni. Sitten on tosi herkkä antenni sitten. Mutta kaikki yleensä tämmöiset laitteet, millä kuunnellaan jotain. Vuotaa yllättävän paljon ulos. Aina näitä oskillaattoritaajuuksia, ne vuotaa yllättävän paljon ulos, niin kuin sanoit. Ehkä kaikista pahimpia tämmöisiä häiriöpesiä oli aikoinaan nämä edeltävät pönttönäytöt, missä oli, oli melkoisia pörinäpäntöjä. Mutta tämä on semmoinen laatikkokaavio, mikä kannattaa opetella ja mietiskellä sitten, että mitä siellä tapahtuu. Missäkin osassa sitten. SSP lähetin. Sittenhän me aina vahvistetaan näitä lähetteitä sitten, mitä me tuonne taivaalle pistetään. Näitä on sitten erilaisia luokkia vahvistimien toimintaluokista puhutaan. Niitä jaetaan kolmeen luokkaan, A, B ja C-luokan vahvistimiin. Ja mun mielestä tämä on ehkä yksi parhaita kuvia, mitä mä koskaan olen nähnyt, että miten näitä vahvistimia mietitään. Eli C-luokan vahvistin toimii vain siniaallon huipun aikana. Eli tuossa näkyy tuo viiva ja sen yläpuolella oleva asia sitten vaan vahvistetaan. Ja tällaista vahvistinta käytetään muun muassa sähkötyslähettimissä ja sen hyötysuhde on erittäin hyvä. Ja tämmöinen kysymys on joskus tullut vastaan. Ja minkä takia sitä ei voi käyttää SSP-lähettimessä on se, että se on epälineaarinen. Se ei vahvista lineaarisesti. Kerrotko vielä, mikä tuo tuollainen etenevä siniaalto tuossa nyt sitten on? Niin, se on sitä taajuutta sitten, mikä tuossa, mitä me nyt sitten vahvistetaan. Mun mielestä se kuvaa sitä. Lähetystaajuutta. Mm. Sitä voisi kuvata toisellakin tavalla, että se olisi vaan pelkkä sellainen tolppa. Kattoisi toista suunnasta ja näyttäisi vaan, mutta tuo kuvaa paremmin, että siinä on se taajuus, me vahvistetaan nyt sitä sen sinialon huipun aikana. No sitten on se B-luokan vahvistin. Ja vahvistetaan toisen puolijakson aikana. Tuossa puhutaan virran kulkemisesta, mutta me puhutaan, että vahvistetaan toisen puolijakson aikana. Siitä nyt varmaan sitten puheesta jo saisi selvää. Joo, tässä rupeaa olemaan jo, että saa selvää. Mutta puhevahvistimet yleensä on AB-luokan, ne on niin kuin sellainen yhdistelmä.
Ja A-luokan vahvistimessa virta kulkee koko ajan, eli vahvistetaan koko ajan sitä. Vahvistimen hyötysuhde on huono, mutta nythän me saadaan se koko informaatio sitten vahvistettu. Me saadaan sen lähetyksen taso paremmaksi, korkealaatuista lähetettä. Mutta sillä SSP:llähän meillä riitti, että se oli vähän vaatimattomampi se informaatio. Toi B-luokkakin oikeasti kyllä riittäisi varmaan. Mutta AB:sta yleensä puhutaan. Se on niin kuin tämmöinen tietty välimuoto. Että se ei ole ihan, voidaan säädellä meillä, että miten paljon me sitä vahvistetaan. Mutta se AB ja C, niiden erot, eli jos miettii, että A on niin kuin kaikki, B on puolet siitä ja C on sitten vaan ne käri. Se on ne muistisääntö. Ja nämä on ominaiskäyriä. Ja se vahvistimen toimintapistettä sitten muutetaan. Eli se toimintapiste on just, että mille kohdalle me sitten asetetaan se. Vahvistaako se C-luokassa, B-luokassa tai A-luokassa. Mutta näistä on tullut sellaisia kysymyksiä, eli minkä puolijakson ajan vahvistaa silloin, kun vahvistanut B-luokassa. Tämmöisiä. Te tuutte näkemään niitä vielä, kun selailette niitä kysymyksiä. Tämmöisiä siellä on. Käytännössähän aika harvoin tarvii sitten normaali radioamatööristä tietoa. Se vaan riittää, että se on hyvälaatuinen se vahvistin, minkä sä ostat ja käytät sitä oikealla tavalla. Joissakin vahvistimissa joskus on ollut, se on saanut kytkettyä A-luokkaan. Taitaa olla näissä uusimmissa radioissakin mahdollisuus, että voi kytkeä sen pääteasteen puheella A-luokkaan. Mä olen tämmöisiä kuullut, mutta ne on sitten semmoisia hienouksia. Hyötysuhde on silloin hyvin pieni. Lämpöä tulee paljon. Joo. Mutta se äänenlaatu silloin paranee. Okei. Sitten oikeastaan olisi edessä tuo antennipuoli. Mutta tämä jätän melkein siihen seuraavaan kertaan, että otetaan mukaan noita kaapeleita ja muita vastaavia liittiviä, niin nähdään vähän mukavammin sitten, että mistä onkaan sitten kysymys. Heräskö kysymyksiä tuosta? Oh, no.